Tehokas, määrätietoinen, ratkaisukeskeinen, tunnollinen, innovatiivinen. Tehopakkaus, joka pitää asiakkaat erittäin tyytyväisinä ja projektit ajan tasalla resurssien puitteissa. Mikäli teidän yritys hakee näitä piirteitä, olette juuri löytänyt uuden työntekijänne. Mun koulutustausta on uniikki ja mä oon sen kautta saanut erittäin hyvät pohjat työelämään. Mä oon alun perin valmistunut Rajanomiksi Jyväskylän tiimiakatemiasta, joka antoi mulle aivan mahtavat eväät käytännön osaamiseen niin johtamisen, markkinoinnin kuin projektienkin osalta. Halusin kuitenkin kasvattaa teoriatietämystäni ja jatkoin Creative Business Management maisteriohjelmaan Turun kauppakorkeakouluun, josta valmistuin kauppatieteiden maisteriksi reilu vuosi sitten. Työkokemusta olen kerännyt erityisesti asiakkaiden parista. Mun mielestä asiakkaat on yrityksen elinehto ja mä oon aina halunnut tuottaa parhaan mahdollisen odotukset ylittävän asiakaskokemuksen. Lisäksi mä oon suoriutunut menestyksekkäästi useista tuloksellisista projektinhallintatehtävistä. Mulla on kokemusta myös ihmisten johtamisesta ja viimeisimpänä mä oonkin toiminut esimiestehtävissä. Tutustu lisää ja ota yhteyttä.